No niin, ja tässäpä on nyt tämän ensimmäisen kirjanpitoharjoituksen opasvideo. Käydään vähän niin kuin kädestä pitäen läpi se, että mitä tässä tehdään. Tämä on pikkusen erinäköinen kuin sitten se varsinainen kirjanpitosivu. Siinä me käytetään sitä, tai te käytätte sitä oikeaa tilivihkon sivua. Mutta harjoitellaan nyt ensimmäinen kerta tällä tämmöisellä taulukolla, niin pääsette vähän kärryille, että mitä tässä pitää tehdä. Suosittelen lämpimästi, että tutustutte myöskin siihen oppikirjaan ja katsotte sieltä vähän mallia. No joka tapauksessa. Ensimmäisenä pitäisi antaa tälle kirjanpidolle otsikko, mutta nyt meillä on se tuossa valmiina tuo kirjanpito, sitä ei tarvitse tehdä. Meillä on myöskin nimetty nämä tilit valmiiksi. Ne tilin nimeäminen tapahtuisi seuraavana, mutta se on nimetty nyt tuohon. Aloitetaan päiväyksestä. Ensimmäinen tapahtuma tapahtuu 1.10.2022. Ja me laitetaan tuohon nyt tuo vuosi ekaksi. Ja jatkossa sitä ei tarvitse muuttaa. Siitä yksinkertaista syystä, että kun nämä kaikki tapahtuu niin kuin saman vuoden aikana, niin niitä ei tarvitse sitten olla muuttamassa niitä vuosia. Jos meillä olisi oikea tilivihkon sivu, niin sitten me laitettaisiin kuukausi tuollain samalla tavalla, mutta nyt kun ei ole, niin merkitään päiväys tuollain ihan normaalisti. Aha. Nyt. Eli 1.10. Saadaan viikkorahaa. Tähän selitteeseen kirjoitetaan aina lyhyesti se, että mistä tapahtumasta tai minkälaista tapahtumasta on kyse. Tässä tapauksessa nyt on se viikkoraha, niin silloin me voidaan kirjoittaa siihen vaan, että viikkoraha. Ja tapahtumanumero on 1. Se laitetaan tuohon. Ja sitten katsotaan summat. Eli meillä on 20 rahaa tulossa. Ensin meidän pitää katsoa se, että mistä se raha lähtee. Ja nyt tässä tapauksessa se raha lähtee täältä tulotililtä. Että se raha ei lähde sieltä meidän lompakosta, vaan se menee sinne. Se ei voi lähteä tuolta menotililtä, koska menotilille menee rahat, jolloin tulotililtä tulee rahat. Ja nyt näette, että jokaisen tilin alapuolella on aina tämmöinen debit ja credit sarake. Jokaisessa debettiä, krediittiä, debettiä, krediittiä, debettiä, krediittiä. Ja tämän takia tämä on niin kuin kahdenkertainen kirjanpito, eli tässä seurataan sitä tulevaa ja menevää rahaa. No nyt me otetaan sieltä tulotililtä toi 20 ja opetelkaa alusta lähtien tekemään sitten nämä merkinnät niin kuin nurinkurisessa järjestyksessä. Eli siinä teidän tilivihkon sivussa on niin kuin semmoinen aina jokaisessa debetissä ja kreditissä, niin ensimmäisenä oikealla on semmoinen muita vähän leveämpi sarake, niin se on senttisarake. Nyt kun meillä on senttejä nolla, niin siihen tulee viiva. Se ei ole siis miinusmerkki, vaan se on viiva. Jotkut oppilaat aina sanoo, että miinus, mutta sitä se ei ole. Sitten tulee ykkösiä on nolla ja kymppejä on 2. Eli 20. Noin. Ja minä olen niin palikka, että mietin sen aina sillä tavalla, että minä niin kuin kynällä otan ja siirrän tämän rahasumman jostakin jonnekin. Eli nyt minä ottaisin kynällä kiinni tuosta, että 20 tuohon ja siirrän sen tänne lompakon debettiin viiva 02. Eli nyt mulla on 20 tuossa. Eli 20 lähtee täältä tulotililtä ja lentää sinne lompakkoon. Ja tosiaan tämän takia tämä on kahdenkertainen kirjanpito, että sama tapahtuma merkitään aina 2 kertaa. Eli meillä on se, että mistä se raha tulee ja mihin se raha menee. No sitten seuraava tapahtuma on se, että 2.10. me käydään kaupassa ja ostetaan makeisia. Merkitään vaikka, että makeisosto, niin silloin nähdään, että mitä on ostettu ja että se on osto, että meiltä lähtee rahaa. Niin kuin sanottu, niin nämä selitteet pitää hyvin lyhyinä, ihan 2-3 sanalla maksimissaan. Niitä ei saa hirveästi lyhennellä, että
ei niin kuin omia lyhenteitä käytetä, mutta kuitenkin, että se on niin kuin tämmöinen simppeli, selkeä, yksinkertainen, pysyy yhdellä rivillä koko tuo homma. Tapahtuma numero 2. Ostetaan makeisia 2,5 eurolla, eli silloin meidän lompakosta lähtee täältä credit-puolelta, tähän tulee 0 ja 5 ja 2. 2,50. Noin. Eli tänne ei tule sitä viivaa sen takia, että nyt kun meillä on se 50 senttiä tuossa, niin tämä tulisi sinne senttisarakkeeseen ja tuo tulisi siihen ykkössarakkeeseen. Ja minne se menee? No, makeisten osto ei ole tuloja, silloin se ei mene tuonne tulotilin debettiin, vaan se menee tänne menotilin debettiin. Eli aina on krediittiä, aina on debettiä, menotilin debettiin 0,5,2. Noin. Ja taas 2,5, 2,5, eli saman verran krediittiä, saman verran debettiä. Sitten seuraavana vielä 5.10. Ja mitähän tuohon laittaa, sipsejä ja limonaadia. Laitettaisiko, että herkkuja. Ja kolmas tapahtuma. Taas otetaan sieltä meidän lompakosta se 5.50. Ja laitetaan se tuonne menotilin debettiin 5.50. Nyt näette, että tähän tuli tämmöinen alleviivaus jo valmiiksi. Me selitään hetken päästä, että miksi. Mutta joka tapauksessa näette, että taas meillä on 5.50 lähtee, 5.50 menee. Krediittiä yhtä paljon, debettiä yhtä paljon. Nyt meillä oli tämmöinen viikon mittainen tilikausi. Meidän tilikausi päättyy nytten. Nyt kun nämä selitteet aloitetaan aina sillä tavalla, että täältä vasemmasta reunasta lähdetään kirjoittamaan sillä ihan normaalisti selkeitä yksinkertaisia kirjaimia, niin nyt sen sijaan seuraavalle riville me aloitetaankin sillä tavalla, että kirjoitetaan siirto niin, että se onkin tässä oikeassa reunassa. Ja se johtuu siitä, tai se syynä siihen on niinku se, että sitten tämä siirto on niinku tämmöinen erillinen tapahtuma, niin se näkee selkeästi, että missä kohti se tapahtuu, että se ei sekoannu muihin tapahtumiin. Ja nyt vaan sitten yksinkertainen alekkaanlasku, eli 20 plus 0 plus 0 on yhtä kuin 20. 2,50 plus, tai korjaan, 0 plus 2,50 plus 5,50 on niin paljon kuin 8 euroa. Tulotilin debetissä ei ole mitään, 0 plus 0 plus 0 on 0, siihen ei tarvitse laittaa mitään. Krediittipuolella on tuo yksinäinen 20. Ja menotilissä on 0 plus 2,50 plus 5,50 ja se on taas 8 euroa. Ja nyt, tämä kannattaa muistaa. Niin kuin näette, niin tulotilillä on vain krediittipuolella tapahtumia. Siitä yksinkertaista syystä, että siis tulot tulee. Tulotilille ei yleensä laiteta mitään. Tämä on vähän vertautuu siihen, että jos teillä on, niin kuin, tulee palkkaa, niin ette te sille pomolle maksa yleensä mitään takaisinpäin. Että sinne palkanlaskijalle tai palkanmaksajalle ei tarvitse yleensä antaa rahaa, sieltä vaan tulee sitä rahaa. Ja ihan sama juttu tässä menotilissä, eli sinne menotilille lähinnä vaan laitetaan rahaa, ei sieltä niin kuin tule takaisinpäin. Sitten voisi ajatella, että jos sieltä tulisi, niin sitten se laitettaisiin tuonne tulotiliin, sinne laitettaisiin krediittiin, mutta ei suinkaan tuonne menotiliin. Ja hankalammissa ja pitemmissä tehtävissä, niin kannattaa niin kuin miettiä aina sitä, että sit jos teillä on tulotilillä myöskin täällä debettipuolella jotain, niin silloin voi miettiä, että meniköhän tämä nyt ihan oikein. Tai sama juttu, jos menotilillä on krediittipuolella jotakin, niin sitten kannattaa niin kuin miettiä, että olikohan tämä nyt just näin. No. Sitten me tehdään tämmöinen niin sanottu tilinpäätössuunnitelma. Siinä oikeassa tilivihkon sivussa me tehtäisiin tämä joko noiden tapahtumien alle tai sitten erilliselle paperille, mutta tässä tapauksessa niin tehdään se nyt tähän taulukkoon. Mä oon taas valmiiksi kirjoittanut teille tänne nämä
kokonaistase, jäännöstase, tulostili ja tasetili. Sitten jatkossa te joudutte tekemään tämän taulukon itse sinne ruudukkoon. Mutta nyt käytännössä tässä niin siirretään täältä siirtoriviltä nämä summat tähän tilinpäätössuunnitelmaan. Ensimmäisenä meillä on tili nimeltä lompakko. Se kirjoitetaan tuohon. Toisena meillä on tili nimeltä tulotili ja se kirjoitetaan siihen alle. Kolmantena meillä on tili nimeltä menotili ja se kirjoitetaan tuohon. Ja sitten katsotaan. Lompakon debet on 20. Silloin se laitetaan lompakon debet 20. Lompakon kredit on 8. Silloin se laitetaan 8. Tulotilin debetissä ei ole mitään, niin kuin näette, se on tyhjä. Sen sijaan tulotilin kreditissä on 20. Ja vastaavasti menotilin debetissä on 8 €. Se merkitään tonne. Mutta krediittiin ei tule mitään, koska se on tyhjä. Ja sitten alekkaan lasku. 20 plus 0 plus 8 on 28 plus 0 on 28. Ja nyt tämä on monelle hankala, mutta tämä pitää muistaa. Eli tuon viimeisen tilin jälkeen jätätte yhden rivin tyhjäksi. Siihen ei merkitä tässä vaiheessa vielä mitään. Eli nämä tarkistuslaskut suoritetaan tänne tuon yhden tyhjän rivin jälkeen. Ja krediittipuolella lasketaan myös 8 plus 20 on 28 plus 0 on 28 plus 0 on 28 on 28. Noin. Ja nämä tarkistuslaskut pitää ehdottomasti muistaa tehdä, koska nyt kun me nähdään, että 28, 28, molemmilla puolilla on saman verran rahaa, silloin me joko ollaan tehty hommat oikein, tai sitten vaihtoehtoisesti meillä on tullut joku virhe sillä symmetrisesti, että me on niin kuin jätetty joku summa kokonaan pois, tai merkitty joku summa kahteen kertaan väärin. Semmoisen metästäminen on tosi hankala, mutta niin kuin periaate meillä ainakin on toiminut oikein, ja se on jo hyvä juttu se. Sitten me lasketaan jäännöstase, ja jäännöstase lasketaan sillä tavalla, että aina katsotaan täällä tämä tilin debet ja kredit, ja sitten vaan isommasta vähennetään pienempi. Tässä tapauksessa lompakon debet 20 on enemmän kuin lompakon kredit 8 €, eli 20 miinus 8 on 12 €, ja katsotaan kummalla puolella se isompi on tässä tapauksessa debetissä, niin silloin me laitetaan se 12 € tuonne jäännöstaseen debettiin. Sama lasketaan tuossa tulotilillä, eli 20 miinus 0 on 20, ja kun se isompi luku, eli 20, on tuolla krediittipuolella, niin silloin merkitään se 20 tuonne tulotilin jäännöstaseen kredittiin. Ja sitten vielä menotilillä sama, 8 miinus 0, ja debet on isompi, eli 8 € sinne, ja noin. Sitten taas tarkistuslasku, 12 plus 0 plus 8 on 20 plus 0 on 20, on niin paljon kuin 20. Ja toisella puolella lasketaan 0 plus 20 plus 0 plus 0 on yhtä kuin 20 €. Noin, taas meillä on luvut tämmissä, 20 ja 20. Ja sitten tulee yksi hankalimpia juttuja. Nyt pitäisi tietää, että meneekö nämä jäännöstaseet tulostilille vai tasetilille. Ja idea tässä on se, että tänne tasetiliin menee semmoinen raha, mikä meillä on käytössä niin kuin seuraavalla tilikaudella. Eli esimerkiksi se, mitä jää lompakkoon tai mitä jää pankkitilille, tai vastaavasti sitten vaikka se velka, joka meillä pankki on valitettavasti vuoden lopussa, pankinjohtaja ei nollaa niitä meidän pankkilainoja, vaan kyllä ne muistetaan ensi vuonnakin. Tai vastaavasti onneksi se pankinjohtaja ei nollaa sitä meidän pankkitiliä, vaan se raha on käytettävissä myöskin ensi vuonna. Eli tänne tasetilille tulee kaikki semmoinen omaisuus. Rahat, velat, kiinteistöt tai vaikkapa autot tai muut vastaavat.
Ja nyt tässä tapauksessa lompakko siirtyy meillä sinne ensi vuodelle, eli se menee tuonne taseeseen, ja silloin me laitetaan sinne, että 12, tuosta otetaan tuo debetti 12 ja laitetaan tuonne debettiin 12. Tulotili ja menotili sen sijaan. Tulostilille tulee niinku semmoinen raha, mikä näkyy vaan sen yhden tilikauden ajan. Eli ensi vuonna tai seuraavalla viikolla me ei enää muisteta, että paljonko me käytettiin kaupassa, tai kauppias ei muista, että paljonko me on viime viikolla ostettu. Niillä menneillä kertaluonteisilla tapahtumilla ei ole niinku mitään merkitystä. Ja niinku jatkossa siis. Ja sen takia ne sitten merkitään tänne tulostiliin. Ja nyt tässä tapauksessa tulotilin krediittiä on 20, se merkitään tuohon 20, ja menotilin debettiä on 8, se merkitään tuohon 8. Nyt me tulostilillä katsotaan, kumpaa on enemmän, debettiä vai krediittiä. Ja huomataan, että krediittiä on enemmän, 20 on enemmän kuin 8. Pienillä luvuilla tämä on helppoa, suuremmilla luvuilla voi olla, että joudutte laskemaan molemmat ja sitten vasta katsoa, että kummalla aloitetaan. Mutta joka tapauksessa. Nyt me lasketaan 0 plus 20 plus 0 plus 0 on niin paljon kuin 20. Sitten me lasketaan 0 plus 0 plus 8 plus 0 olisi niin paljon kuin 8. Mutta meidän pitäisi saada tähän debettiin ja kredittiin yhtä paljon. Silloin se tarkoittaa sitä, että me lasketaan 8 miinus, tai siis 20 miinus 8 on niin paljon kuin 12, eli 20 on 12 enemmän kuin 8. Nyt me lasketaan yhteen 0 plus 0 plus 8 plus 12 on niin paljon kuin 20. Ja katoppas, krediitti ja debetti, ne täsmää. Sitten vastaavasti tasetilillä, tämä on vielä nopeammin laskettu, toisella puolella on 12, toisella puolella on 0. Lasketaan 12 plus 0 plus 0 plus 0 on niin paljon kuin 12. Ja taas debettiä ja krediittiä pitäisi saada yhtä paljon. No silloin meidän on helppo laskea, että 12 euroa pitää laittaa lisää. Sitten katsotaan, kyllä, kun me lisättiin 12 tuonne krediittiin, niin saatiin 12 tännekin. Debettiä ja krediittiä yhtä paljon. Eli nyt siis ideana ei ole se, että tulostilin ja tasetilin debettiä ja krediittiä kaikkiaan pitäisi olla yhtä paljon. Vaan se idea on se, että tulostilin debettiä ja krediittiä pitää olla yhtä paljon ja tasetilin debettiä ja krediittiä pitää olla yhtä paljon. Ja lisäyksen pitää molemmilla puolilla olla yhtä suuri. Eli tänne lisättiin 12 euroa, tänne lisättiin 12 euroa, niin kyllä, tästä. Ja lisäykset tapahtuu aina sillä tavalla, että joko tänne reunoille, eli joko molempiin reunoihin, tai sitten keskelle, mutta ei ikinä semmoisia peikohampaita, että molemmissa debettiä tai molemmissa krediittiä. Vaan aina joko reunoille tai keskelle. Nyt kun se on reunoilla, niin silloin me kirjoitetaan tänne, että ylijäämä, koska tämä on voitto. Me jäätiin 12 euroa voitolla. Jos lisäys olisi tullut tähän keskelle, niin silloin tänne olisi kirjoitettu alijäämä, koska me olisi jääty 12 euroa tappia. Ja nyt sitten kokeessa, kun osaatte tehdä tähän asti tämän kirjanpidon, niin sillä saatte 8. Tämä seuraava juttu on sitten siihen hommaan, että jos haetaan kiitettävää, mitä tietysti toivon mukaan mahdollisimman moni pyrkii saamaan, mutta joka tapauksessa kokeessa voitte valita kahdesta eri tehtävästä, että teettekö helpomman tehtävän, jossa on muutama kikka vähemmän ja tarvii tehdä pikkusen vähemmän, vai yritättekö kiitettävää, jossa pitää osata huomattavasti enemmän, ja sitten vielä siellä on muutama semmoinen sudenkuoppa laitettu, joihin voi kompastua. Mutta joka tapauksessa yhdessä katsotaan vielä tämä tilinpäätöksen tekeminen. Tämäkin tehtäisiin sitten sinne tilivihkon sivulle siinä varsinaisella tilivihkolla, mutta nyt me harjoitellaan se tähän. Laitetaan otsikoksi, että tilinpäätös, eli tässä katsotaan sitä, että jäätiinkö me voitolle vai tappiolle. Ja se katsotaan nyt itse asiassa tästä tulostilistä. Ja ensin me katsotaan tulostilin debettipuoli. Kirjoitetaan tuohon otsikoksi tilinpäätöksen alle, että kulut, ja laitetaan kaksospiste. Se on niin kuin otsikko. Ja nyt seuraavan rivin tuohon
pieneen ruutuun, siihen kirjoitetaan, että 8 euroa. Sen verranhan ne meidän kulut oli. Ja sitten me huomataan, että hei, meillä on ylijäämää 12 euroa. Me kirjoitetaan tuohon, että ylijäämä. Ja laitetaan, että 12. Ja kun ne on ainoat tapahtumat, niin sitten vetästään viiva alle. Se kertoo siitä, että nyt lasketaan yhteenlasku. Ja tulokseksi tulee 20. 8 plus 12 on 20. Ja sitten taas tuonne toiselle puolelle laitetaan tulot. Katsotaan täältä, että minkä verran meillä oli. Oli tuossa krediittipuolella, tuossa noin, tulostilin krediitissä on näköjään 20. Se laitetaan tähän. Koska se on ainoa tapahtuma, niin vetästään saman tien viiva alle ja lasketaan 20 plus 0 on 20. Ja nyt meillä on tilinpäätöskin valmiina. Eli siihen tilinpäätökseen, niin siihen siirretään tämä tulostili tuohon tilinpäätökseen. Sitten voitte miettiä, että nyt jos meillä alkaisi seuraavalla viikolla heti 80. uusi tilikausi, saataisiin uudestaan se viikkoraha 20, niin minnekäs nämä puuttuvat tai nämä ylijääneet 12 euroa laitettaisiin? Mille tilille laitettaisiin? Olisiko ne debettiä vai kredittiä? Näin. Mutta tässä oli tämmöinen yksinkertainen opastus tähän ensimmäiseen harjoitukseen. Mie tiedän, että tämä saattaa tuntua jostakusta vähän hankalalta. Tarkoituskaan ei ole, että tämä on helppoa. Tarkoituskaan ei ole, että ensimmäisen kerran jälkeen osaatte tämän. Vaan tarkoitus on, että tätä nyt harjoitellaan muutaman kerran ja sanotaanko näin, että minun oppilaista kaikki, jotka on halunnut, ne on tämän oppinut. Ne, jotka ei ole halunnut, niin ne ei sitten myöskään ole oppinut. Töitä tämä teettää jonkun verran, mutta leipää syöneet ihmiset tämän on kehittänyt ja kyllä jokainen tämä oppii. Ainakin jollakin tavalla. Sanotaan, että 7 on ihan helppo saada tästä kokeesta. Näin. Kiitoksia.